Hän ensimmäisen kierroksen jälkeen oli Mika Laitinen, nuorten MM-kisaryhmään kuuluva lahjakas hyppäjä, joka tekee todella kauniin hypyn. Sukset vähän tuossa ilmalennon aikana pelaavat ja loppuun saattamisessa on Mikallakin varmaan vielä harjoittelemista. Neljäntenä Risto Laakkonen, 86 metriä ensimmäisellä kierroksella. Ristolla on vaikeuksia ponnistuksessa, se näkyy tässäkin hidastuksessa. Ponnistus on myöhässä ja hyppy jää sen takia 10 metriä lyhyemmäksi kuin AP:llä esimerkiksi. Kolmantena ensimmäisen kierroksen jälkeen oli Niemisen Anssi, Jyväskylän oma poika, joka on viime viikkojen aikana päässyt todella hyvään kuntoon. Ja tekee tässä hyvin kauniin hypyn ihan loppua myöten, alas tulot ja kaikki mukana. Ja tuomaritkin arvostavat hypyn 17 ja 18 pisteen välille. Ja toisena oli Nykäsen Matti. Ja Matti teki todella kauniin hypyn. Hän ei Jyväskylässä varmaankaan tule antamaan voittoa helpolla muualla. Siinä näkyy hidastettuna tekniikka, jossa jokaisella hyppäjällä on varmasti oppimista. Se on viimeisen päälle hiottua. Ja niin kuin näette, niin alas tuloa myöten todella kaunis hyppy. Ja ensimmäisen kierroksen jälkeen johtaa Nikkolan Ari-Pekka, joka hyppäsi todellakin 96 metriä, eli juuri K-pisteeseen. Ponnistus on ihan hyvä ja ilmalentokin pientä suksien vaappumista, mutta tuossa lopussa varmaan näette sen, että hyppy tulee tasajalkaan ja sen takia tuomarit arvostavat sen pari pistettä huonommaksi kuin Matti Nykäsen ensimmäisen hypyn. Näin olemme siis edelleen suorassa lähetyksessä. Taitaa olla yksi koehyppääjä vielä ja sen jälkeen toinen kierros täällä alkaa. Ja tuossa tauon aikanahan varmasti huomasitte, että täällä jaettiin naisten takaa jo kilpailun Suomen mestaruusmitalit. Pirkko Määttä otti Kuusamoon Suomen mestaruuden. Jaana Savolainen otti hopeaa ja Marjo Viherkoski kilpailun yllättäjänä vei pronssimitalin ennen Tuulikki Pyykköstä. Ja tämä toinen kierros hypätään siis samassa järjestyksessä kuin ensimmäinen, eli tuota maailmancup-kilpailuista ja monista muista arvokilpailuista tuntemaan ne hyppysysteemiä, että parhaat tulisivat aivan viimeisenä tai ensimmäisen kierroksen jälkeen johdossa oleva hyppäisi kilpailun viimeisenä toisella kierroksella. Se ei nyt ole käytössä, eli Rami Ahola Helsingin mäkihyppäjistä tulee aloittamaan toisen kierroksen. Ja Rami oli ensimmäisen kierroksen jälkeen 28. 70 metrin hypyllään. Ja hän käyttää tuota vitsaa apunaan ylämäen laskuasennon löytämiseksi. Nyt ensimmäistä kierrosta lyhyempi hyppy, eli noin 66 metriä. 67 metriä tarkalleen. Lava on ehkä jouduttu ensimmäisen kierroksen jälkeen vielä pudottamaan pykälä tai kaksi alaspäin, koska K-piste tuli saavutettu ja säännöthän määräävät silloin lähtölavan laskemiseen. Ja vuorossa numero 1 Jyrki Korhonen, Rami Aholan pisteet 134. Jyrki tulee noin 69, 68 metriä. Hieman lyhyempi myöskin kuin ensimmäisellä kierroksella, joka ilmeisesti kertoo sen, että lähtölavaa on todellakin jonkun verran alennettu. Ja seuraavana vuorossa Kari Hämäläinen, joka vähän epäonnistui ensimmäisellä kierroksella.
pääsi vain 63,5 metriä ja varmasti pyrkii nyt parantamaan suoritusta. Nyt 67,5 metriä ja hieman parannusta ensimmäiseen kierrokseen. Seuraavana pujon hiihtoseuran nuori Janne Väätäinen ensimmäisellään 64 metriä 33. Hieman parantaa Janne ensimmäiseltä kierrokseltaan tuossa lähtölavaa. Kuitenkaan ensimmäisen kierroksen jälkeen ei ole laskettu, vaan lähdetään aivan samalta lähtölavalta kuin ensimmäiselläkin kierroksella. Ehkä tämä pienoinen lumisade tuossa kierrosten välillä vaikuttaa näihin alkupäin hyppäihin siten, että hypyt ainakin osittain on jäänyt lyhyemmäksi. Tässä Janne tosin paransi 4,5 metriä ensimmäiseltä kierrokselta ja yhteispisteet 126,6, joka tällä hetkellä riittää 3 tilaa. Jyväskylän toveritte Markku Koskinen nyt vuorossa. Vähän vinottain lentää Markkukin. Sitä on monesti kyselty tuota vinottain lentämistä, että onko se harjoiteltu asia, mutta minun käsittääkseni useimmissa tapauksissa kysymys on kuitenkin siitä, että ilmanvastustekijät vaikuttavat hypyssä sillä lailla toisilla kavereilla, että ne sukset kääntyvät ihan luonnollisesti tuonne sivulle. Että se ei niinkään aina ole harjoiteltu asia. Eli siinä ei sittenkään aina haeta lisää vastuspintaa? Ei toki, sehän aiheuttaa tämmöisen reaktion, mutta se on useamminkin sattuma kuin oikein harjoiteltu tapa. 67 metriä. Kari Pätäri 67 metriä, hänkin parantaa 4 metriä ensimmäisen kierroksen hyppyään. Tyylipisteet 13,5 luokkaa 65,7, tästä hypystä yhteensä 125,1, joka tällä hetkellä oikeuttaa 5. sijaan. Vuorossa Tero Jussila. Lahden mäkipoikien nuori hyppääjä, joka oli 44. ensimmäisen kierroksen jälkeen. Hyppää nyt 62,5 metriä, eli 5 metriä lisää ensimmäisen kierroksen hyppyyn. Tero voi varmasti olla tyytyväinen toiseen suoritukseensa. Yhteispisteet 95 tasan. Eli 12 tilalle. Vuorossa Jukka-Pekka Parkkisen-Niemi Tampereen Pyrintö. Hän sai ensimmäisellään tuon 62 metriä, on 41. Vähän parantaa Jukka-Pekkakin ensimmäiseltä kierrokselta, yllättää tuolla kaarteessa. Mahalleen 66,5 metriä. Olosuhteet sinällään ei toiselle kierrokselle ole muuttunut oikeastaan ollenkaan. Pieni vastavire käy edelleenkin tuossa kummulla ja Jukka-Pekka siellä hauskuttaa yleisöä heittämällä lunta päältään. Tuomarit antoivat 11,5 13 ja Jukka-Pekka meni sinne 6. kun Pasi Huotari Jyväskylän hiihtoseura on vuorossa. Ensimmäisellä kierroksella 70,5 metriä. Ja nyt jokseenkin saman mittainen hyppy. Tuohon 70 metrin pinta. 71 metriä eli 0,5 metriä pitempi. Pasi säilyttäneen jokseenkin ensimmäisen kierroksen sijoituksensa. Pisteet 139,4 vievät hänet tällä hetkellä johtoon.
Vuorossa Ari Järvinen Jyväskylän tovereista 32. ensimmäisen kierroksen jälkeen. Puotari Korhonen Ahola tämän hetken kolmen kärki. Ari heikensi hyppyä 3 metriä ensimmäisen kierroksen suorituksesta ja ilmeisesti jonkun verran putoaa tulosluettelossa alaspäin. Yhteispisteet 125,2 tällä hetkellä kuudes sija. Vuorossa Toni Nieminen, 14-vuotias lahtelaisjuniori, joka todella lahjakas hyppääjä, nuorukainen, epäonnistuu nyt hieman hypyssään ja jättää sen oikeastaan puolitiehen. Ei vaivaudu tekemään alastulua ilmeisen tyytymättömänä ilmalentoonsa ja mittaansa, joka on täsmälleen sama kuin ensimmäisellä kierroksella, eli 64 metriä. Ja Toni puistelee päätään, mutta siitä on hyvä ponnistaa eteenpäin. Samuli Korhonen Sotkamon Jymystä, 63 metriä ensimmäisellä, 38. Selvästi myöhästy Samuli ponnistuksessaan, se näkyy tuossa alkulennossa suksien läppäämisellä kohti rintoja. 64 metriä, suurin piirtein samanlainen hyppy kuin ensimmäisellä kierroksellakin. Pisteitä 118,5 ja tällä hetkellä 8 sija. Kun Jani Soininen Jyväskylän hiihtoseurasta on vuorossa, hän 23. ensimmäisen kierroksen jälkeen. Vähän koukkujaloin Jani lentää, mutta taitaa tulla tämän kierroksen pisin hyppy selkeästi tähän mennessä. Kyllä tulee. 76 metriä, eli 4,5 metriä lisää mittaa ja sillä mennään varmasti johtoon. Kyllä, 144,6 pistettä ja Jani keulassa tällä hetkellä. Tuossa hidastuksesta näkyy polvien koukkuasento ja se on tietysti virhe hypyssä sinällään. Se on ongelma myöskin tuulisissa olosuhteissa, jolloin sukset helposti keikkuvat. Siitä myös rangaistiin 4x13x14 Ari Raitoharju. Ari tulee 72 metrin hypyyn ja parantaa hieman ensimmäiseltä kierrokselta. Nyt viimeiset hypyt on selkeästi näyttänyt sen, että hieman lisää mittaa on tullut ja se on sinällään tietenkin positiivinen asia. Tästä kilpailusta tulee varmasti hyvinkin jännittävä loppua kohden. Raitoharju tuomareilta 14-15 ja toiselle tilalle pisteen 140,4. Kun sitten Jouni Johansen Lahden hiihtoseura on vuorossa. Hän hyppäsi ensimmäisellä kierroksella 73,5 metriä ja on ensimmäisen kierroksen jälkeen 20. Nyt Jouni hyppy jää tuohon 70 metrin pintaan. 71,5 metriä. Vähän näytti horjahtelevan Jouni tuolla ylämäessä ja se varmasti vaikutti tuohon ponnistukseen. Tuo ylämäen kaarre on tässä mäessä myöskin hyvin vaikea ja lähestyminen ponnistustapahtumaan on sen takia hankala. Siellä herkästi tasapaino keikkuu ja se aiheuttaa vaikeuksia. Johansen meni toiseksi pisteen 143,6 eli pisteen Jani Soinista perässä, kun vuorossa Erkki M. Nykänen Lahdesta ensimmäisellään hyvin 78,5, 14 ja nyt on sitten Soinisen johtovaarassa. Mutta Soininen kyllä saa huoletta pitää johtossa tällä hetkellä. Erkki myöhästyi selvästi ponnistuksesta ja hyppy jäi 68,5 metriä, eli 10 metriä lyhyempi kuin ensimmäisellä kierroksella.
Se oli sääli. Erkki oli hyvissä asennossa ensimmäisen kierroksen jälkeen. Pisteet 150,1. Joka tapauksessa johtoon hänen ensimmäisen kierroksen hyvän suorituksensa vei hänet tässä vaiheessa johtoon, kun vuorossa on Jarmo Miettinen 40 ensimmäisen kierroksen jälkeen. Hyppää ihan nätin hypyn, mutta ponnistusteho tässäkin tapauksessa nuorella pojalla ei riitä vielä viemään 66,5 metriä pidemmälle. Parannusta kuitenkin 4 metriä tuohon ensimmäiseen. Kyllä. Ja tyylipisteet 12,5 luokkaa ja tällä hetkellä 13 sijapisteen 117,4. Lahden hiihtoseuran kovaa kardia edelleen Jari Mantila nyt vuorossa. Hyvin voimakas käsiliike ponnistuksessa, joka on tietenkin hyvä tehoste, mutta joka vaikeuttaa kyllä myöskin ponnistuksen ajoittamista. 72 metriä, eli jokseenkin samaa kuin ensimmäisen kierroksen suoritus. Vie hänet tällä hetkellä neljännelle sijaan. 140,7 on neljäntenä. Erkki Rykäsen johtopisteen. Pasi Huttunen, Puijon hiihtoseura. Hän 31. ensimmäisen kierroksen jälkeen. Ja kärki tällä hetkellä Erkki M. Nykänen, Jani Soininen, Jouni Johansseen, Jari Mantila. Hetki sitten meni neljänneksi. Pasi tulee tuohon 72 metriin. Parantaa hieman ensimmäiseltä kierrokseltaan, mutta ei varmasti ole tyytyväinen tämän päivän suorituksiinsa. Hän on viime aikoina esittänyt paljon parempiakin hyppysuorituksia. Tervehtii sinä ilmeisesti kotiväkeä television välityksellä. 138,17 sija tällä hetkellä. Ja Tuomo Ylipulli vuoroon. Ensimmäisen kierroksen 61 metrin hyppy ei varmasti häntä millään lailla tyydytä. Mutta jokseenkin vaatimattomaksi jää tämä toinenkin hyppy. 62 metriä ainoastaan. Ja Tuomo on varmasti pettynyt. Tosin hän tänä vuonna on harjoitellut huomattavasti vähemmän kuin aikaisempina kausina. Ja se näkyy kyllä sitten, jos tietysti Tuomohan on aikoinaan yrittänyt mainetta joukkueen näissäkin edustajanamme ja niin poispäin. Mutta jokohan olisi jäädyttelemässä, tiedätkö sinä? No näin epäilisin, että kyllä siitä lähinnä on kysymys. Mika Saastamoinen vauhdissa. Mikä on hyppy jokseenkin saman mittainen kuin ensimmäisellä kierroksella, jonka jälkeen hän oli 29. nyt tämän toisen kierroksen tässä vaiheessa 10. sijalla. Ja nyt on sitten ehkä kärjessä taas mahdollisuus tapahtua jotain, kun Janne Salonen Jyväskylän hiihtoseura on vuorossa ensimmäisen kierroksen jälkeen 18,75,5 metriä oli tuo ensimmäisen kierroksen hyppy. Erkki Nykäsen ensimmäisen kierroksen hyppyhän oli 78,5, mutta toisella hän jäi 68,5. Kyllä siinä Erkin johtopaikka on nyt vaarassa. 73,5 metriä ja 2 metriä lyhyempää kuin ensimmäisellä kierroksella, mutta hyvin lähelle varmasti Erkkiä mennään pisteessä. Yhteispisteet 157,4 ja selvästi johtoon. 6,9 pistettä ennen Erkki Nykästä. Mutta säilyttääkö Janne johtonsa, kun Raimo Ylipulli tulee vuoroon? Raimohan hyppäsi ensimmäisellään Jannea paremmin. Pituutta oli 3,5 metriä enemmän ja sijoituskin hieman parempi kuin 16. Eli Raimo tarvitsisi nyt tuollaisen 73 metriä.
Ja hyvin lähelle 73 metriä tullaan. Raimahan edustaa Onnesvaaran hiihtoseuraa ja palvelee tällä hetkellä Lahdessa urheilujoukossa. 73 metriä. Hyvin tiukille vetää. 156,5 pistettä ja 0,9 pistettä Janne Salosesta jää jälkeen ja on tällä hetkellä toisen. Kun Tommi Nikunen Lahden hiihtoseura on vuorossa 21. ensimmäisen kierroksen jälkeen. Tommi tulee jo lähemmäs 80 metriä ja antaa osoituksen taidoista, jota hänellä kyllä todella on. No, nuorten MM-valmennettavia ja hyvin lähellä johtopaikka jälleen. 150,2 ei kuitenkaan tällä hetkellä oikeuta kuin neljänteen tilaan. Erkki M. Nykänen on kolmantena 150,5, eli Nikunen jäi 0,3 pistettä tämän hetken kolmannesta. Ja tuomareilla melkoista hajontaa 12,5-15. Kyllä. Joku ilmeisestikään ei seurannut hyppyä ihan loppuun, jossa tapahtui selkeä horjahdus. Juho Forsman, Joutsen on Kullervo vuorossa. Juha hyppää ihan nätisti tuonne 68 metriin. Horjahti kuitenkin alastulossa. Ehkä omaa huolimattomuuttaan ei vienyt hyppyä loppuun asti, niin kuin sanotaan. Hyppy loppuun vasta sen jälkeen, kun on kaadettu tuolla kurvipaikalla. Ja se täytyisi aina muistaa myöskin nuorten hyppäin. Joka tapauksessa paransi ensimmäisestä hypystään 6 metriä. Näin on 20 hyppääjää jäljellä, kun vuorossa Pekka Piirainen Sotkamon miehiä 35. ensimmäisen kierroksen jälkeen. Pekka hyppää myöskin aivan nätisti. Tasan 70 metriä ja parantaa selvästi ensimmäisen kierroksen hypystään. Voi olla tyytyväinen toiseen suoritukseensa. Tyylipisteet 13,5-14 ja tällä hetkellä 14 sija. Kun Ounasvaaran hiihtoseuran Marko Haarala vuorossa, hänkin näitä nuorten MM-ryhmäläisiä. Marko hieman epäonnistui ensimmäisellä kierroksella. Saa nähdä. Nyt hypyssä oli jo huomattavasti enemmän lennokkuutta ja myöskin pituutta. Pisin tämän kierroksen hypyistä 80, menikö? Ei mennyt puhki vielä, 79,5. Aivan, puoli metriä vaille. Tämä oli jo sitä tasoa, mihin Marko pystyy. Hänellä on erinomainen ponnistustekniikka, niin kuin tästä hidastuksestakin näkee. Ja kolmas tila tällä hetkellä, pisteen 154,2. Lopussa olisi myöskin parantamisen varaa. Tasaa jalka. Kyllä. Pasi Kytösaho veti ensimmäisellään hienosti 79, on 12 ja nyt 80 puhki, niin asemat säilynevät. Kyllä. Kovasti myöhässä oli ponnistus Pasilla. Olisiko ensimmäisen kierroksen hyvä sijoitus pannut vähän paineita pojalle liikaa? Taisi olla vähän liiasta yrittämisestä kysymys. Hyvin herkästi silloin käy näin, että ponnistus on myöhässä ja hyppy lyheni toistakymmentä metriä ensimmäisen hypyn suorituksesta. Pasi ei varmasti kovin tyytyväinen ollut tuohon toiseen hyppyynsä. No, urheilu on tällaista. Esa Könönen, Puijon hiihtoseura, hänkin nuorten MM-läisiä. Ja kuudentena hyvin ensimmäisen kierroksen jälkeen hän leiskautti 82,5 metriä ensimmäisellä kierroksella. Kyllä, ja Esa on esittänyt täällä erittäin varmoja otteita. Ja tulee nytkin todella kauniisti 84 metriin ja ottaa ilman muuta johtopaikan tässä tilanteessa. Yleisökin oikein kohahti, kun Puijon hiihtoseuran Esa Könönen
esitti tämän tyylikkään hypyn, jonka näette tässä. Todella kaunis eleetön ponnistus. Se on kaunis silloin, kun siinä ei tapahdu mitään turhaa ja loppuun saakka viety alastuloa myöten. 188,4 pistettä ja ylivoimainen johto tässä vaiheessa. 31 pistettä. Riku Äyri hyppäsi kuitenkin erittäin hyvin hänkin. Oli 8 ensimmäisellä kierroksella, silloin 81,5 metriä. Ja hyppää aika mukava hyppy nytkin. Ehkä ponnistuksessa hieman myöhästymistä. Pituus tasan 78 metriä. Ja Riku ei varmaankaan itse ole tyytyväinen suoritukseen. Näyttää mies vähän pettyneeltä ja tästä 94 pistettä ja yhteensä 176 pistettä ja tällä hetkellä selkeästi kuitenkin toiselle sijalle. Jyväskylän hiihtoseuran Jouni Lappalainen nyt vuorossa. Ensimmäisellään tuo 71,5, mutta nyt toinen jää 3,5 metriä lyhyemmäksi. Kyllä. Ponnistus oli Jounillakin jonkun verran myöhässä. Se on oikeastaan ihan selkeä virhe näissä hypyissä, mitä nyt on näkynyt tässä. Et oikeastaan yhtään semmoista hyppyä, jossa liian aikaisin ponnistetaan, niin en ole näiden päivien aikana täällä nähnyt. Tämä mäki on sen luonteinen, että se aiheuttaa tämmöisen virheen. Ja vuorossa Kai Nokelainen. Aina tyylikäs hyppääjä, joka hyppää jokseenkin saman mittaisen hyppy kuin ensimmäisellä kerroksella. Itse asiassa aivan tarkalleen samat metrimäärät, eli 76 metriä. Ja Kai säilyttäne asemansa tällä hetkellä kolmanneksi pisteen 164 tasaan. Seuraavana Juha Lappalainen, Jyväskylän hiihtoseura. Ensimmäisellä kierroksella hyvin 10 joukossa, eli 9. 82 metrin hypyllään. Nyt Juhan hyppy jää alle 75 metrin. 72,5 metriä ja Juha ehkä hieman menettää asemiaan tässä toisella kierroksella. Selvä pettymys. Hyppy lähti aika rauhallisesti, mutta yhteen tätä 74. Kolme ja kokonaispisteet 165. Kun tornissa on Pekka Suorsa, Tapio Räisäsen maailmanmestarimme valmentama. Pekka, jolla on tällä kaudella ollut melkoisia vaikeuksia. Pekka on ollut hyvin epäonninen. Hän oli alkukaudesta hyvässä kunnossa, mutta kaatui sitten muutamissa harjoituksissa aika pahastikin. Ja sen jälkeen hypyn kasaaminen uudelleen ja kuntoon saattaminen on todella vaikeaa. Nyt Pekka kuitenkin toisella kierroksella parantaa selvästi ensimmäiseltä. 81,5 metriä ja tämän kierroksen toiseksi pisin hyppy tähän mennessä. 15 puolta. Pekka on hyvin kimmoisa kaveri ja hänen ponnistuksensa on erittäin nopea. Ja silloin se on myöskin ajoitukseltaan hyvin herkkä. Hän on pitkäraajainen kaveri, joka on myöskin omiaan vaikeuttamaan ponnistuksen ajatuksesta. Mutta silloin, kun kaikki onnistuu, niin sitten mennään todella pitkään. Ja nyt vuorossa Ari-Pekka Nikkola ensimmäisen kierroksen jälkeen kilpailua johtava. Kari Kaali Yli-Anttilahan valmentaa Nikkolaa, joka saattaa nyt ratkaista jo mitalin kohtalon. Lyhyeksi jää verrattuna ensimmäiseen. Kyllä, hieman vaisuhto suoritus. 89 metriä vain mittaa. Ja nyt on jännät paikat jatkossa. Siinä on Nykäsen Matilla kyllä erinomaiset mahdollisuudet viedä vaikka voitto kotiin näistä kisoista. Ponnistus ehkä hieman myöhässä. Siinä lähinnä se syy, mikä on yleisin syy näissä hypyissä ollut kaikissa.
Tuomarilta hyvät pisteet 17-18 puoleen ja 2-18,6 Nikkolan yhteispisteet. Ylivoimainen selvä 30 pisteen johto Esa Könöseen, kun vuorossa Vesa Hakala. Ja Vesa parantaa kyllä ensimmäisen kierroksen jälkeistä sijoitustaan selkeästi. Ensimmäisen kierroksen hyppy olikin hänelle varmasti pettymys. Nyt 84,5 metriä eli 6,5 metriä lisää mittaa. Ja se nostaa kyllä Vesan varmasti 10 parhaan joukkoon. Tässä vaiheessa kolmannelle tilalle. Eli Jari-Pekka Nikkola, Vesa Könönen, Vesa Hakala, kolmen kärki, kun Jarkko Heikkilä. Harjavallan mies on vuorossa, ensimmäisen kierroksen 10. Metriin jokseenkin tarkalleen puoli metriä alle, ja metrin alle 80 Jarkon toinen hyppy. Ja Jarkko on varmasti pettynyt tähän kilpailuun. Hän on viime aikoina esittänyt erittäin hyvää kuntoa, joka on nyt ihan viime päivänä. Ja nyt on sitten vuorossa Matti Nykänen Jyväskylän suosikki. Ari-Pekka Nikkola sai toiseen hyppyynsä pituutta vain 89 metriä. Ja nyt on Matilla mahdollisuus mestaruuteen. Ensimmäisen kierroksen jälkeen hän on pari pistettä Nikkolaa perässä. Luulisin, että tuollainen 91 metrinen riittää mestaruuteen. Matti saa aina hyvät pisteet tuomareille. Ja kyllä, kyllä riittää. Yli 90 reilusti. 93 metriä. Ja Matti menee ehdottomasti johtoon. Todella tyylikäs, loppuun saakka tyylikäs hyppy. Hyvä ponnistus. Ajoitus aivan erinomainen ja asento kaiken aikaa hyvä. 19,4 kertaa ja 18,5 kerran tuomareilta ja ylivoimaiseen johtoon pisteen 224,7. Ja tämä on Matille Suurmäistä 7. mestaruus. Ja vuorossa Mika Laitinen, joka yllätti positiivisesti ensimmäisellä kierroksella. Hyppää kauniisti. Nyt tuuli ehkä vähän tuossa kummulla sotki hyppyä, sukset löivät rintaan ja Mika ei hallinnut tilannetta, vaan joutui ottamaan hypyn alas 72 metriä. Mittaa ja tämän hetken sijoitus 8, pisteen 166,4. Anssi Nieminen, Jyväskylän miehiä hänkin nyt vuorossa. Ja Anssihan oli hienosti kolmantena ensimmäisen kierroksen jälkeen, veti silloin 91 metriä. Ja 94 metrinen, 5 metrinen antaisi jopa hopeaa mahdollisuuksia. Kyllä. Aivan niin pitkälle ei Anssi yllä, mutta hyvä hyppy kuitenkin. 86,5 metriä ja Nieminen menee kolmanneksi. Ja Matti Nykänen on valmiina tuolla Montussa ilmeisestikin haastatteluun, joten siirretäänpä hetkeksi mestari ääneen. Niin, hyppäsit sairaana mestariksi. En mä tiedä vielä mestari, yks on tulossa, mutta nyt oli ensimmäinen hyppy nyt niinku sen viime sunnuntain jälkeen, mikä vähän niinku lähti sinne päin, niin nyt pitää. Ja on vähän sitä säikähin ja otin ehkä liian aikaisin ton alaston hyppyyn, kun ei tuollaista mahtavaa tunnetta ollut vielä pitkään aikaa. Siis nyt oli mahtava tunne? Oli, mä oon jäänytti pirusti ylällä ja niinku silleen ennenkin ja mä sain tsemppiä siihen sitten päälle. Ja tosi ihanalta, niin kuin ennen vanha. Kotimäessä tämä on kuitenkin aina tärkeää. No kyllä, se on tärkeää kotiyleisö eessä ja kotimäessä vähän näyttää. Että kyllä kannattaa vielä luottavasti mieli yleisö katsoa näitä mun hyppyjä. Että kyllä mä meinaan vielä palata huipuun. Onnea. Kiitoksia. Ensimmäinen kierros 7, Janne Parkkisen.
Näin Matti Nykänen, tuore mestarismies, kun kolme hyppääjää on vielä jäljellä. Janne Parkkisen-Niemi vuorossa ensimmäisen kierroksen jälkeen seitsemännellä tilalla. Tyylikäs hyppy Janneltakin hieman yli 82 metrin kieppeille. Ja Janne säilyttänee tilansa ensimmäisen kierroksen jälkeen. Hän oli seitsemäntenä. Nyt 15.5-16 tyylipisteitä ja tällä hetkellä seitsemäs sija. Matti Nykänen johtaa, Ari-Pekka Nikkola toinen, Anssi Nieminen kolmas ja mitalikolmikko taitaa olla selvä. Eli Jyväskylän suuri päivä tänään, kaksi mitalia Jyväskylään. Nykänen mestaruus ja Nieminen pronssia, mutta vielä on kaksi hyppääjää tulematta alas. Heistä Juha Lindström, Ounasvaaran hiihtoseura, ensimmäisen kierroksen jälkeen 15. Nyt. Tämä on Parkkisen emme pisteet, 182.5. Juhakin parantaa ensimmäisestä kierroksesta jonkun verran. Pääsee 79 metriä. Oli huomattavasti paremmassa kunnossa täällä kaksi viikkoa sitten pidetyissä Keski-Suomen mäkiviikon kisossa. Nyt pisteen 168.90 sija. Ja viimeinen, Jari Poikkonen, joka selvästi epäonnistui ensimmäisessä hypyssään, jäi 78.5 metriin. Ja jää tällä toisellakin kierroksella tuohon 80 metrin pintaan. Janne myöhästyi selvästi ponnistuksessa. Molemmissa suorituksissa näkyy sama vika ja se on ollut hyvin selkeästi näkyvissä koko kauden alkukauden hypyissä tuolla maailmalla. Viime päivinä Janne on saanut kuntoa pikkuhiljaa esiin, mutta ei vielä tässä kisassa pystynyt parempiin esityksiin. Onko sinulla, Jouko, tietoa siitä, mistä johtui mäkimiestemme pienoinen putoaminen mäkiviikon jälkeen? No ihan selvää syytä ei tietenkään voi koskaan noin varmuudella sanoa, mutta ehkä tämä pitkä turnee, se on tietenkin huono selitys siinä mielessä, että kaikki nämä miehet, jotka siellä kilpailevat, on samalla turneella, mutta ehkä se on yksi syy. Poikien lihaskunto pääsi jonkun verran rapistumaan ja toisaalta myöskin keliolosuhteet muuttuvat aika toisen tyyppiseksi ja meidän ainakin osan hyppäjistä sukset oli hiottu nimenomaan kuivan kelin suksiksi ja se lienee yksi syy, jonka vuoksi ei näissä vesikelin kisoissa pärjää. Ja tässä sitten päivän tuloslista 10 parhaan osalta. Matti Nykänen, Jyväskylän hiihtoseura, otti seitsemännen Suurmäen Suomen mestaruutensa tiukassa taistelussa. Ari-Pekka Nikkola Puijon hiihtoseurasta johti ensimmäisen kierroksen jälkeen, mutta joutuu tyytyvään hopeamitaliin, 6,1 pistettä Nykästä heikompana. Jyväskyläläisten menestystä täydentää Anssi Nieminen kolmannella tilallaan, 20,1 pistettä kärjestä. Anssihan on viime viikkoina hyppinyt todella hyvin. Japanin puolella teki jopa Suurmäessä mäkiennätyksen. Risto Laakkonen neljäs, Esa Könönen viides, Vesa Hakala kuudes, Janne Parkkisen-Niemi seitsemäs, Riku Äyri kahdeksas, Jarkko Heikkilä yhdeksäntenä ja Jari Puikkonen kymmenentenä. Ja tässä tuloslistaa edelleen Jokke, suurin yllätys mielestäsi. No, suurin yllätys mulle oli oikeastaan se, että Matti todella pystyi kokoamaan itsensä tässä näin loistavasti ja hyppäämään kaksi todella hyvää hyppyä. Etenkin tämä toisen kierroksen hyppy oli minusta hieno ja Matti alkaa selkeästikin lähestymään sitä kuntoa, mitä hän parhaimmillaan tällä hetkellä pystyy esittämään. Matti eilen jäi viidenneksi vai neljänneksi täällä tuossa kansallisessa varakilpailussa ja nousi siitä huikeasti. Joo, se oli hieno suoritus ja minusta mukavaa nimenomaan sen takia, että Matti on selkeästi ollut löytämässä virettään, mutta että tuolla maailmankupissa ei vielä ole ihan viimeistä sanansa pystynyt sanomaan.
Näin on Suurmäen Suomen mestaruuskilpailu täällä Jyväskylässä Laajavuoressa saatu päätökseen. Ja näin hiidon Suomen mestaruuskilpailujen ensimmäinen osa on ohi. Me lopettelemme täältä vähitellen lähetystämme kiittäen teitä kaikkia seurasta. Toteamme vielä, että mestari on Matti Nykänen. 92,5 metriä ensimmäisellä, 93 toisella, pisteet 224,7. Ari-Pekka Nikkola toinen, Anssi Nieminen kolmas. Tässä mestarin tyylinäyte. Ja SM-kisojen osalta me palaamme kuvaruutuun jälleen 2 viikon kuluttua, jolloin hiihdetään Vantaan Hakunilassa. Mutta täällä TV2 puolella urheilua jo ennen sitä, ensi torstaina maailmankisat 19.45 alkaen. Hiidon Suomen mestaruuskilpailuista Suurmäen osalta. Kiitos.